Laiturin päässä mä istun ja rakkaita mietin. Ihanan illan mä tänään taas kanssanne vietin. On mieleni tyyni kuin kalvo tuon tummuvan veen. Hiljalleen muistojen aalloille keinahtelen. Varokaa nyt tässä. Häntä heittää kurkkaan. Muuten ei käy. Hei, siinä on se lamppu siinä. Nyt varo. No niin. Lamppu. Ottaa joku. Me mennään ohi ja perään tuonne. Joo. Tauko paikalla. Roke, tulee pois. Laiturin päässä mä istun ja menneitä mietin. Kesäinen hetki on kaunein, se sydämein viekin. Askelees kuulen ja vierelleen tilaa mä teen. Hiljalleen sulautuu hahmomme yhteen pintaan veen. Ja aikoo selkeästi. Vai lamppu? No nyt menet sinne toiselle puolelle seisomaan, että minäkin saan kuvan. Se pitää leikellä niitä palasia sieltä. Niin, se... Ja sillä samalla sitten palasella, kato, voit pyyhkiä sitten jälkeenpäin. Sieltä huomaa. Loppusyksyn on siinä sitten vessan tarpeet. No niin, nyt siitä puhkeesta. Mä pesen tämän päätten kouluun. Kiitoksia ihan oikeasti kaikille. On ollut tosi hieno päivä ja hyvä osallistuminen. Ja, minusta henkilökohtaisesti ja seuran puolesta tosi hieno homma, että tämmöinen haave, niin kuin Pulkkisen Ari puhui tästä jo varmaan 3 vuotta sitten, niin nyt se on saatu toteutettua tähän vaiheeseen. Niin, niistä vaan haaveista tulee sitten viimein tottakin oikein tehdä ja porukka on siinä mukana. Muutenkin tänä päivänä on tosi hieno ollut porukka mukana ja osallistunut ja tehnyt ja ollaan saatu hienoja asioita. Ja sitten meillä on vielä tänä päivänä semmoinen erikoinen päivä minun mielestä näissä talkoissa, että meillä on Leppävirran Pursiseuran kunniajäseniä mukana. Minä en muista, minä olen 7 vuotta ollut kommodorina, mutta onko ollut kertaakaan aikaisemmin, mutta nyt on Tapio Putila vaimonsa kanssa ja minä antaisin hänelle aplodit. Ja teille. Kiitoksia teille kaikille tästä. Laiturin päässä mä istun ja rakkaita mietin. Ihanan illan mä tänään taas kanssanne vietin. On mieleni tyyni kuin kalvo tuon tummuvan veen. Hiljalleen muistojen aalloille keinahtelen. Laiturin päässä mä istun ja menneitä mietin. Kesäinen hetki on kaunein, se sydämein viekin. Askelees kuulen ja vierelleen tilaa mä teen. Hiljalleen sulautuu hahmomme yhteen pintaan veen.
Laiturin päässä mä istun ja rakkaita mietin. Ihanan illan mä tänään taas kanssanne Terveisen tai joku on mieleni tyyni iloisen tapahtuman. Iloisen tapahtuman kertoo. Mikä se on nimeltään se iloinen tapahtuma? Syntymäpäivä lapsi syntynyt. Ei kun minkälainen se viesti on. Niin kun sinäkin harrastat sitä työssäsi, tämä teet. Ei ole hyvä selittää. Ja Savon. Sanomat lehti. Niin, ja mikä siitä tulee sitten, tämä viesti ja tämmöinen, kun kerrotaan Uutinen. iloinen asia. Se on ilo. Se on aika pide. Lapset jo nukkuu ja kuu heidän untansa valvoo. Istumme hiljaa, tää hetkemme on. Mieleni tyyni kuin kalvo tuon tummuvan veen. Hiljalleen sulautuu hahmomme yhteen pintaan veen. Maailma nukkuu ja kuu unta sen valvoo. Istumme hiljaa, tää hetkemme on. Istumme hiljaa, tää hetkemme on.